Bubble Bath Home-valmennuksessa me treenataan pakarat tehokkaasti kotona, eli tämä on 6 viikon valmennus, missä on tosi hyvä rytmitys läpi valmennuksen. Ja tämä valmennus myös päivittyy puolessa välissä. Ja me treenataan pakaroiden lisäksi myös meidän yläkroppaa, eli me halutaan viettää myös meidän upeasta ryhdistä huolta. Ja sen lisäksi me treenataan toki myös vatsalihaksia. Ja meillä on mukana myös HEAT-treeni, jolla me sitten nopeutetaan rasvan palamista ja nopeutetaan myös niiden lihasten palautumista niistä treeneistä. Tässä valmennuksessa on mukana myös monipuolinen ruokavalio ja mä voin sanoa myös, että se on aika stressitön. Siinä on paljon vaihtoehtoja ja syön sellaista ruokaa, mitä mummokin tunnistaisi. Ja mitä siellä tarvit tähän valmennukseen, niin siellä tarvit kotoa lyhyen kuminauhan, pidemmän kuminauhan ja ainoastaan kahvakuulan. Joten tervetuloa mukaan!